Nyt Monty Pythonin John Cleese sanoisi, että and now something completely different, eli aivan jotain toisenlaista. Salsa tarkoittaa kastiketta ja niin kuin kastike, salsa-rytmikin on monen osan summa. Siinä on hyppysellinen cha-cha-chata, vähän mamboa, ripausjatsia ja hyppysellinen kumbia. Ja suomalaiset ovat nyt villinä salsaan. Toimittajamme Sari Helin kävi katsomassa, mistä kaikki alkaa. On avautunut sydän mun sille. Tää köyhä karuma mun lumoihinsa saa. On avautunut sydämeni sille. Tässä on Juan Pujals, kuubalainen tanssinopettaja, joka saa suomineidon salsaamaan. Aloittaminen ehkä vaikeaa. Omalta osaltani esimerkiksi ensimmäiset 15 minuuttia aikoinaan tuntuivat siltä, että lopettaisinko kokonaan vai kannattaako jatkaa. Nyt jatkoin kuitenkin. Mulle se on jonkinlainen inspiraatio. Se on vain semmoinen sisäinen tunne ja se on semmoinen uskomaton hyvä olo. Salsa on ehdottomasti tämän hetken kuumin tanssihitti. Sen rytmi vetää lattiat täyteen tanssikouluissa ja yökerhoissa Tampereella, Turussa, Kuopiossa, Oulussa, Helsingissä ja vaikka missä. Kiitos. Finlandeses. ¿Cómo son los finlandeses, los alumnos finlandeses del baile? En primero pienso que los alumnos finlandeses tienen muy buena, una disciplina muy, muy, muy buena. Y eso es lo principal, es el paso básico para aprender cualquier baile. Es decir, que lo es por periodo, lo físico, la coordinación, el ritmo, la alegría y la energía que lleva en sí el baile. ¿Estás diciendo que yo soy un bebé, que soy un niño, que yo soy un chama? Entonces dime por qué. Yo pienso que sí, que los finlandeses pueden lograr bailar, pero yo pienso que aquí adentro tienen un bichito que cuando lo saca, lo saben sacar, porque los finlandeses tienen erotismo, son sexy. Lo único que lo tienen guardado. Entonces, en la salsa no se pueden esconder. Entonces, por eso que los finlandeses ponen todo ese erotismo, toda esa belleza interna hacia afuera, porque la salsa no lo permite mantenerlo adentro. Yo pienso que está allí en la alegría, en la energía, en la comunicación que la salsa da entre la gente. Ya la unión de dos personas, ya de un hombre y una mujer, ya, y el erotismo que tiene la salsa, y la respiración y el sudor.
Tällaiseen juttuun ei voi lisätä muuta kuin sen, että Kuuba ylipäätään ja kuubalainen musiikki on kovasti. Esimerkiksi nämä Afro-Kuuban All-Starithan ovat aivan mahdottoman hyviä, nämä vanhat kuubalaiset patut, jotka soittavat sonea ja sun muita kuubalaisia rytmejä. Niin, ja kulkevat esimerkiksi Havanassa ja pitävät kadunvarsikonsertteja ja keräävät ihmisiltä kolikkoja. Mulla on kerran ollut mahdollisuus käydä Kuubassa ja Havanassa 80-luvun puolivälissä ammoisina aikoina, ja se oli kaikkein ihanaa. Siellä oli radioasema, joka lähetti pelkästään tämmöistä salsamusiikkia. Ja sitten kaupan myyjätkin, jos se asiakas ollut paikalla, niin ne alkoi tällä tavalla näin salsaamaan. Siellä se meno oli niin tosi letkeetä. Eikä siellä ollut missään elokuvakameroita? Ei. Okei. Okay.